Niin, se on keskiviikko ja tänään on 30. elokuuta 2023. Mun vaimo Tiina Viik syntyi täällä Iissä 30. elokuuta 1985 ja hän kuoli tuossa toukokuussa 3 kuukautta sitten ja mä oon nyt saanut tuhkat hänestä, niin ripottelen ne tänne. Tiinahan ei halunnut minkäänlaista muistotilaisuutta tai hautajaisia tai mitään, mutta mä haluan ehdottomasti pitää pienen puheen hänen muistolleen ja olenkin kutsunut tänne muutamia henkilöitä ihan tarkoituksella, pienimuotoinen tilaisuus tällä kertaa. Tiina aloitti kirjoittelun joskus 2015 muistaakseni. Hän kirjoitti blogia Tuonenjoutsen ja sitten samalla hän aloitti videoiden tekemisen. Eli hän noin 2 kirjoitusta viikossa tuotti ja sitten niiden pohjalta teki videoita. Ja samaan aikaan minulla ja Tuukka Kurulla oli ohjelma nimeltä Monokulttuuri FM, joka aloitettiin maaliskuussa 2016. Ja se oli jakso 8, kun Tiina osallistui siihen. Se oli 23.4.2016. Ja hän oli niin hyvä vieras, että pyydettiin häntä sitten olemaan jatkossakin siinä. Ja yli 300 jaksoa hänen kanssaan tehtiin ja sitten syyskuussa 2016 sain hänet houkuteltua Kajaaniin. Siellä oli mielenosoitus maahanmuuttajia vastaan. Ja sitten kuukausi sen jälkeen Tiina kävi Oulussa ja ne oli tavallaan treffit. Ja sitten hän jäi sitten asumaan luokseni ja siitä lähti tämä meidän yhteinen tarina. Ja Monokulttuuri FM lisäksi, niin koska meillä oli, niitä tuli vain kerran viikossa, niin sanoin Tiinalle, että me voitaisiin tehdä kahdestaankin, niin me sitten tehtiin toinen ohjelmakonsepti, joka tuli erittäin suosituksi. Se oli niin suosittu, että meitä bännättiin joka paikasta. Me kahdestaan taisteltiin kaikkia pahaa vastaan ja meitä vihattiin paljon ja meidän meitä vastaan käytettiin kaikkia keinoja, lainsäädännön, oikeuden, kaikkea mahdollista, fyysistä uhkailua, kaikkea mahdollista. Ja itse en ollut paikalla, kun hän kuoli. Olin Baltiassa ja oli tarkoitus mennä Ukrainaan tekemään sieltä videoita. Ja sitten kun olin Vilnassa Liettuassa, niin sain ilmoituksen, että poliisi oli käynyt meidän asunnolla, koska häntä vastaan oli nostettu jotain oikeusjuttuja ja poliisi toi hänelle nämä haasteet, mutta he eivät voineet antaa niitä, koska hän oli menehtynyt. Hän löytyi kesäkuun 2. ja kuolinsyyn selvityksen perusteella niin hän olisi menehtynyt 25. toukokuuta. Ja tämä on mulle, en mä koskaan kokenut mitään näin raskasta. Hän oli kovin liioiteltua sanoa, että hän oli
älykkäin nainen tässä maassa. Hän osasi improvisoida. Hän oli erittäin lahjakas kirjoittamaan, puhumaan. Me oli samanlainen huumoritaju. Mulla on paljon hyviä muistoja. Meillä oli tarkoitus elää ikuisesti yhdessä. Hän olisi tänään täyttänyt 38 vuotta. Niin, en oikein tiedä, miten itse jatkaa tämmöisessä toiminnassa. Tässä sen takia on ollut useiden kuukausien tauko näissä meidän ohjelmissa. Ehkä sitä jossain vaiheessa pystyy jatkamaan. Tällä hetkellä se on 3 kuukautta joka päivä ajatellut. Se oli, me oltiin meillä on yksi kuva jostain, jossa meillä on siinä takana lukee täydellinen pari, ja sitä me oltiinkin. Niin tässä aion kerätä kaikki meidän tehdyt videot, luoda arkiston niistä, jotta ne löytyisi yhdestä paikasta. Se vie vaan aikaa tässä. Niin, tässä taustalla on Iijoki ja tässä en tiedä missä järjestyksessä tämä hoidetaan. Heitetäänkö kukat ensin vai nuo tuhkat? Niin, haluan kiittää kaikkia, jotka tulivat tänne. Ja tarkoituksella oli pienimuotoinen tilaisuus. Mulla saattoi olla muita asioita kerrottavana, mutta mä voin pitää erillisen. Ja tuossa tosiaan Tuukan kanssa seuraava jakso, joka tehdään, niin siinäkin käydään läpi näitä. Vaikka toisaalta kaikkihan meidät tiesi. Tämä on vaan vanhan kertausta. Niin, me oltiin oltu 7 vuotta yhdessä. Vasta viime vuonna mentiin naimisiin. Teknisesti me oltaisiin voitu ensimmäisestä päivästä lähtien mennä naimisiin. Niin. Ei mulla oikeastaan muuta tähän. Siirryn kameran taakse ja katson jonkun paremman kulman tälle operaatiolle. Kiitos.